sekoittelen sitä nyt tuohon veteen. Tällä kertaa meidän olisikin taas tarkoitus edistää tätä saunaprojektia, että hypätäänpä tuonne töitten ääreen. Nyt me tehdään näille seinille tämmönen suopakuuraus. Niissä on tämmöistä vihreätä levää. Saadaan ne sitä pestyä veksi. Ja sitten ensin nyt kastellaan harjan kanssa ja sitten tuolla suopavedellä tai suopasekoituksella käydään läpi. Ja niitä voi sitten vähän varmaan pyyhkiä jollain pyyhkeelläkin kuivaksi ja sitten annetaan kuivua. Niin jos se on hiukan pyyhein, niin nätisti lähtee tuo lika ja aika komeen näköistä hirttä sieltä tulee näkyviin. Että katsotaan mitä saadaan aikaiseksi tästä, kun aletaan tätä jynssäämään puhtaaksi. Siinä ainakin niin tosi nättiä veistopintaa tulee näkyviin. En tiedä näkyykö se nyt vielä siihen kameraan, mutta hyvältä näyttää. Ja nyt olisi tekeillä tämä varsinainen suopalitku. Tämä on tämmöistä, jota sain yhdestä luonnonmaaliliikkeestä kaupantekijäisenä. Jotakin Hollantia ja mitä ties Ranskaa siinä lukee kyljessä, että sen verran tuosta nyt ymmärsin, että 100% biohajoavaa ja jotakin, että pellavaöljyssä tai pellavaöljyä varten. En nyt tiedä mitä se tarkoittaa, mutta sekoittelen sitä nyt tuohon veteen. Se on tämmöistä vähän hyytelömäistä tavaraa. Ihan vaan nyt kokeena oikeastaan, että miten tämä sitten käyttäytyy. Ja tämmöistä ruskean näköistä, vähän tämmöistä kaljan näköistä litkua tässä ämpärissä mulla nyt on. Ja ohjeistuksena oli, että haalealla vedellä kasteltuun pintaan tämä sitten levitetään. Ja tämähän on nyt tämmöisellä vähän viileämmällä vedellä sitten kuurattu. Tämä hirsin äsken tehtiin. Se on ilmeisesti vaan sen takia, että lämmin vesi ei sitten nostaisi siitä sitä niin sanottua karvaa pystyyn tuossa puussa. Mutta lähdetään tuosta vähän nyt testailemaan sitten tällä. Tämä nyt vaahtoo niin saippuamaisesti. Että tämä on nyt ihan niin itsellekin uusi juttu, että kyllähän tästä nyt on kuullut ja varmaan joskus kouluaikoinakin tästä on ollut puhetta. Ja tällähän suopakäsittely tehdään niin kuin yleensä perinteisille puulattioille, missä ei ole mitään muita pintakäsittelyjä. Että semmoiseen niin säännölliseen huoltoon kuuluu sitten tämä suopakuuraus. Uskoisin, että se toimii tässä hirressäkin nyt ihan mukavasti sitten. Kyllähän tämä väri jo siis muuttui, tai siis väri, mutta ulkoasu, kun sai tuon vihreän levän tuosta pois, niin ihan eri rakennus heti.
Mä oon nyt tehnyt tälle kiukaan ja palomuurin kiviperille tämmöisen pienen oikaisuvalun muotin ja muurasin sinne nyt vähän vielä vanhaa tiiltäkin korotukseksi, ettei tarvitse sitä valua ihan niin paljon tehdä. Tämä on vähän tämmöinen budjettiratkaisu kaikin puolin, että katsotaan miten se sitten kestää. Mutta tuosta noin lähdetään tuota S30 täyttämään ja se tulee nyt sitten aika lailla samaan tasoon, mitä tuo lattiataso, hiukan ehkä korkeammalla saattaa olla, mutta siinä niin, samoilla tasoilla kuitenkin. No niin, valu alkaa olla tehtynä ja siellä jossain näillä main pari tiiltä tuli ehkä hiukan turhan korkealle, mutta kaadoin siihen nyt vähän vettä päälle ja silottelin, että kyllä se nyt aika mukavan tasainen sitten on, että tähän reunaahan tulee sitten palomuuria vielä ja kiukaankin saa kyllä siihen passailtua, ettei se nyt tarvi niin justiinsa olla muutenkaan, mutta kyllä se ihan passeli varmasti on. Ja seuraavaksi olisikin sitten noiden lauteiden vuoroja. Tässä on nyt ajatuksena tehdä nämä itse paikallisen sahan sahatavarasta, eli vetäisin tuossa nämä oikoja tasohöylästä läpi ensin. Seuraavaksi pyöristellään vähän niitä reunoja ja katsotaan sitten vielä ne oikeaan mittaan ja sen jälkeen ei muuta kuin oikeastaan paikoilleen vaan. Ja nämähän oli nyt 150 lankkua, niin tulee se ylätaso 3 tämmöisestä ja sitten tämä alempi taso niin 2 lankusta. Ja katsotaan nyt millä lailla ne riittää, että pienet raot kun jättää, niin varmaan sillä lailla tulee kyllä ihan riittävät tasot niistä. Ja sitten ei muuta kuin vaan ropota laulamaan.
tänne on nyt sitten tulossa tämmöiset lankunpätkät seinään kiinni häkkipuuteella ja ne kannattelee sitten näitä lauteiden päitä. Katsotaan keskelle tukea sitten vielä lisäksi jos tarvii. Mutta mennään nyt alkuun tällä ja olen tuossa ottanut sitten jo tuolta sisäkatosta tuon mitaan, se on 105 senttiä. Missä se tää nyt meillä oli? Tossa, eli tämä tulee sitten tohon kohtaan ja itse asiassa sen istumatason korkeus on nyt sitten tossa 105, niin pistetään tämä tähän vähän alemmaksi. Pistetään hiukan korkeammalle, niin saa sen tostakin sitten vielä poltattua kiinni. Tää tulee kolmella kiinnikkeellä. Nyt tietenkin unohtui toi hylsysarja tuonne verstaalle. Kato, jos mä jaksan näyttää sitä, kun tämä lenkkiavaimella pyörittää. Ei millään kyllä jaksaisin nyt lähteä tuonne verstaalle pyörähtämään. Ensimmäinen. Kolmas tonne. Siihen voisi ehkä katsoa jotain ruuvikiinnityksiä kanssa vähän. Tuohon alempaan hirteen sitä ei oikein saa. Tämä korkeus nyt meni vähän huonosti tämän. Tai hirsi saumojen toi jako, mutta eiköhän se tähän saada pysymään.
Sitten voitaisiin jo sovitella vähän näitä laudanlankkuja tuohon. Katsotaan nyt minkä näköiset ne on ja asetellaan sitten tähän reunempaan kaikkein siistein. Ja melkein joutaa vähän peremmälle. Tää voisi olla nyt se ehkä reuninmaisin. Tämä menisi keskelle ja tämä on sitten se reunalla oleva tosiaan. Noin. Ja seuraavaksi mä alan muurailemaan tätä palomuuria tähän. Ja tostahan tulee myös osittain väliseinä. Oon tähän nämä alimmat varvit jo sovitellut ja nyt on sitten numeroinutkin, niin ne on tosta helppo lähteä järjestyksessä muurailemaan. Ja tähän tulee näitä 6 kerrosta, niin sillä saavutetaan tommonen 90 sentin korkeus, mikä nyt sit pitäisi riittää kyllä. Ja ainahan sitä korottaa voi tarvittaessa. Jaha, ja sitten ei muuta kuin lähdetään vaan muurailemaan. Siitä se lähtee käyntiin.
tuossa lähdin niin hirveällä tohinalla tekemään tätä muurausta, että en muistanut oikein noita tiiliäkään kostuttaa, että jäi sitten heti imeisi kaikkia vettä tuosta laastista, niin mä nyt vähän tämmöistä jälkihoitoa tässä. Tuleepa harjattua nämä pinnatkin nyt sit samalla siistiksi. Päätin nyt sitten pistää tähän kattoon suoraan vaan tuon paneelin ilman paperointia. Kun alun perin ajattelin, että pistäisikö sinne tuon tervapaperin tai tämä nykyajan tervapaperi. Mutta sitten taas ajattelin, että se varmaan käryää siellä sen verran, kun on kuitenkin rakenteen sisäpuolella, niin jätetään laittamatta. Ja katsoo, jos sinne yläpuolelle sitten pistää vähän jotain paperia tilkkeeksi, mutta en usko, että tämmöisessä rakennuksessa nyt tarvii olla sen kummempia paperointeja. Et sinne tulee ehkä se 100 milliä ekovillaa sit aikanaan. Että mitään höyrynsulkuja, niin alumiinipapereita tai muuta vastaavaa en ala tähän pistämään, kun ei se tällaisessa rakennuksessa mielestäni oikein ole tarpeellinen. Ja sitten kumminkin tämä on enimmäkseen kylmillään kuitenkin. Niin ehkä se on kaikkien paras, että se on tämmöinen suoraan hengittävä ja yksinkertainen rakenne. Ja maksimissaan sitten tosiaan se ekovilla 100 milliä tuonne päälle. Ja voihan sinne laittaa vähän jotain paperiakin, jos haluaa. No näin sitä on taas saatu mukavasti edistettyä tätä saunaprojektia ja ihan hyvällä mallilla alkaa oikeasti olemaan, että lattiaa tarvii vielä tehdä ja kiuasta asennella ja piippua, mutta kyllä ne niin isoimmat hommat alkaa olla takanapäin ja tässähän voi alkaa jo ihan oikeasti niin miettimään, että tarvisikohan tuossa hakea vähän saunajuotavaa ja polttopuita tähän hollille joku, näin pitkällä ollaan. Mutta kiitos taas oikein paljon, kun viihdyit tämän videon ääressä ja toivottavasti nähdään sitten seuraavallakin kerralla.